Ja hyvää joulukuuta teille kaikille täältä asiat kuin kiveen. Ja tänään me avataan joulukalenteri. Ja tänään on 4. päivä, eli luukku 4. Etsitään täältä meidän mahtavasta joulukalenterista luukku 4. Näettekö te? Tuolla on luukku 4. Joo, kyllä teidän pitäisi varmaan nähdä sen luukku 4. Avataan. Ja hei, sori, tosta luukku 3, niin se tuli vähän myöhässä. Oho! Tämmönen. Sidruuni. Sidruunan makunen aika varmasti ainakin voidaan odottaa. Voidaan katsoa. Mä vähän arvelen, että tää maistuu tuolta sitruunalta, koska tossa on sitruunan kuva ja toi on sitruunan lukee tossa noin. Mä nyt taidan tietää, että... Mieti, minkä sä avasit? Mä avasin 4. Mut nyt on mun vieressä on mun sisko. Ja sehän sai tosta kalenterista erilaisen. Niin sainkin. Se sai semmosen mintun makuisen, josta mä en tykännyt. Josta maistaa multa. Josta mä en tykännyt yhtään. Enkä mä. Se oli pahaa. Hei, minä myös. Joo, mä otan sulle tosta kanssa. Noin, mun siskokin maistaa. Jotain sinne lukee kaiken. Tehnyt. Joo. Maistuu ihan pastillilta. Hyvä. Ehkä vähän kirveitä. En mä tiedä. Ihan jees. Mä annan 4,5/5. Miten? Ihan jees. Mä annan 2/5. Ei, 1,5/5. Tää oli... Ei, en ottais uudestaan. Kuulee parempi se kaseke. En ottais uudestaan tätä. Ota, mä näytän sun kalenterin jakaa, minkä mä sain. Minä sain tämän. Toi. Minkä sä sait? Et sä saanut... Oota. Oli se toi. Ei, se oli... Joo, kaseke. Ja me saatiin eilen... Me... Oota, mitä saatiin? Mä näytin jo. Tämän. Mä avasin sen eilen. Hei, kiitos kun katsoitte. Tätkää kanava. Ja se olisi moro.